Tervetuloa Rentotapauspodcastin pariin. On Saara Hyvönen ja mulla on vieraana hengitysvalmentaja Hermanni Hakalisto. Tervetuloa. Tervehdys. Mahtava olla mukana. Kiitoksia kutsusta. Kiitos, että lähit mukaan. Mistä päin oot ja mitä kaikkea teet? Joensuussa tällä hetkellä pidän majapaikkaani ja mitä kaikkea teen, se onkin sitten mielenkiintoinen ja laaja kysymys. Mutta hengitysvalmentaja olen tosiaan sekä myöskin Jooga Nidra syvärentoutusohjaaja. Nämä on varmaan ne pääasiat, mitä niin kuin ammatillisesti teen tässä hetkessä ja myöskin ehkä niin kuin elämäntavan puolesta, näin voisi vaikka sanoa. Mutta ylipäätänsäkin kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin edustaja, rakastaja, elämäntapa, eläjä, näin voisi vaikka sanoa. Myöskin teen musiikkia, media-alan juttuja, myöskin tykkään harrastaa somen tuottamista. Luonnossa liikkumista on myöskin erä- ja luonto-opas kanssa ja elämässä on tullut touhuttua kaiken näköistä, mutta tällä hetkellä ehkä niinku hengitys ja rentoutuminen ja nämä asiat on ne, mitä tuon maailmalle ja muiden näkyville ehkä kaikkein eniten. Joo, sulla on kotisivut ja someprofiilit, niin Hermanni hengittää nimellä. Miksi just hengitys ja miksi on sulle merkityksellinen? Sekin on taas laaja-alainen kysymys, mutta kaikkihan meistä hengittää koko ajan, halusimme tai emme. Sehän on elämän perusta, se on merkki elämästä, näin voisi vaikka sanoa. Mutta omalla matkalla hengitys on ollut todella isossa ja tärkeässä roolissa, että lapsuudesta saakka on ollut ylivirittynyt, on ollut todella paljon kaikkia erilaisia haasteita elämässä. Lapsuudessa oli jo astmaa, nuoruudessa tuli mielenterveysongelmia, päihteet tuli mukaan myöskin nopeasti kuvaan. Sitten myöskin päälle parikymppisenä koin traumaperäisen stressihäiriön, jonka myötä sitten lähti järki ihan niin kuin kirjaimellisesti, joka viimeistään ajoi sitten minut todella vaikeaan ahdistukseen ja paniikin tilaan. Siitä seurasi myöskin sitten kroonisia kipuja lantion alueelle, joita alkoi tulemaan myöskin, ja jäin myöskin vaikeaan lääkekoukkuun silloin. Että aloin hoitamaan tätä omaa paniikkiani ja ahdistustani ja sitä ylivirittyneisyyttä rauhoittavilla lääkkeillä. Ja siitä seurasi todella pitkä, synkkä ajanjakso omassa elämässä, joka sitten jo lopulta johti siihen, että alkoi tulemaan myös kaikennäköisiä muita terveysongelmia. Keho ja mieli oli ollut pitkään niin kovassa ylirasituksen tilassa, että sitten alkoi tulemaan myöskin erilaisia yliherkkyyksiä, ruoansulatusongelmia ja kroonisia ääniongelmia. No sitten päädyin ammattilaiselle näiden omien ääniongelmien kautta, ääniterapeutille, joka ihan ensimmäisenä kiinnitti huomiota siihen, että miten minä hengitän. Ja voisi sanoa, että se minun tapa hengittää kuvasti sitä minun sen hetkistä elämää siinä hetkessä. Että elin jatkuvasti pään sisällä, huolien, murheiden vallassa, asiat pelotti, elämä oli yhtä kaaosta, näin voisi vaikka sanoa, ja muutenkin ne päihteet oli se asia elämässä, millä siinä vaiheessa koitti hoitaa. Kuvitteli, että ne jotenkin auttaa hoitamaan minua itseäni. Mutta ääniterapian myötä löysin sitten hengityksen, alettiin tekemään töitä sen oman hengityksen kanssa. Ja hyvin nopeastihan se kokemus elämästä alkoi sitten muuttumaan sitä myötä. Alkoi tulemaan mielenrauhaa ja selkeyttä, unenlaatu alkoi paranemaan. Muutenkin alkoi tuntua siltä, että jalat alkaa, semmoiset juuret alkaa kasvamaan maahan ja muutenkin semmoinen itsevarmuus itseä ja elämää kohtaan alkoi myöskin heräämään sitä kautta. Niin sanotaanko vaikka näin, että se hengitys on tehnyt niin merkittävän vaikutuksen ja muutoksen minun tavassa nähdä ja kokea elämää, että siksi juuri hengitys ja siksi juuri Hermanni hengittää, että juurikin nämä minun somesivut ja myöskin tämä minun niin sanotun yritystoiminnan nimi, niin se kertoo myöskin siitä, että tämä on minulle elämäntapa. Eli hengitys, se on minun suurin mielenkiinnon kohde, se on erityismielenkiinnon kohde, jonka parissa vietän aikaa paljon, on jatkuva halu oppia siitä lisää, sekä myöskin ennen kaikkea viedä tätä asiaa maailmalle ja heille ihmisille, jotka sen on valmiita vastaanottamaan. Lyhyestä virsi kaunis. Tässä se varmaan tuli pääpiirteitä. Muistatko ihan jonkun selkeän hetken, että wow, että voiko tämä oikeasti olla näin? No varmaan semmoinen hetki, joka lopullisesti ajoi hengityksen pariin tai teki todella ison vaikutuksen, oli semmoinen hetki, kun oltiin kavereiden kanssa pelaamassa koripalloa. Asuin silloin vielä Tampereella, oli kesä ja oltiin nakkelemassa Manhattania.
Tampereen Hervannan koripallokentälle ja olin just aloittanut sen ääniterapiaa hetki sitten ja oltiin alettu hengittelemään ja oli käynyt sellaisella voice massage hierojalla myöskin, joka oli hieronut minun hengityslihakset auki. Sitten mietin ennen omaa heittovuoroa siinä koripallokentällä, että nyt kyllä heitän oikein hienosti ja keskityn kunnolla ja hengitän sillä tavalla, kun se ääniterapeutti on minua opettanut. Sitten laitoin silmät kiinni ennen omaa heittovuoroa ja hengitin syvään tuonne alakertaan pallean kautta rauhallisesti ja silloin tuntui siltä, kun taivas olisi auennut ympärillä. Et silmät avautui ja mies meni semmoiseen transsitilaan, näin voisi vaikka sanoa. Aloin tuijottamaan vaan taivaalle ja kaverit kyseli siinä, että mikä sulla oikein on, että onko sulla kaikki hyvin, niin sanoin, että mulla ei ole ikinä ollut näin hyvä olo. Että se olo oli niin puhdas, se oli niin selkeä ja ei ollut ikinä kokenut elämässä mitään tuollaista, koska oli ennen aina jotenkin turruttanut tai ajatellut, että se rentoutuminen haetaan myöskin niin kuin päihteiden kautta, eli keinotekoisesti. Niin ensimmäisen kerran koki semmoista luontaista hyvää oloa ja euforiaa siinä hetkessä, niin silloin heräsi se fiilis, että tästä pitää saada tietää kaikki, ja se niin kuin polkas minut tosissaan sitten tälle matkalle. Aivan. Paljon siitä siis on aikaa, että siitä havahtumisesta niin kuin parempaan tilanteeseen. Siitä on nyt aikaa noin 5 vuotta varmaankin. Ja ne ääniongelmat alkoi silloin 6-7 vuotta sitten, ehkä suunnilleen silloin oli korona-aika käynnissä ja ei ollut lääkärin aikoja tarjolla, jonotin vuoden lääkäriin. Samaan aikaan olin myöskin avovieroituksessa noiden rauhoittavien lääkkeiden kanssa ja se oma paniikin tila, se ahdistustila, ylikuormitustila oli tosi kova siinä hetkessä. Niin sen takia se varmaan myöskin oli sitten myös osittain niin vaikuttavaa, kun alkoi kokemaan sellaista luontaista hyvää oloa ja rauhantilaa, koska oli elänyt niin pitkään jatkuvassa pelossa ja jatkuvassa paniikissa. Kävit tuossa jo läpi noita oireita, että millaista se arki tai elämä tai oireet sitten oli? Juurikin jatkuvien huolien, murheiden vallassa elämistä. No silloin pahimpina aikoina, kun oli tämä lääkeriippuvuus esimerkiksi käynnissä, niin en uskaltanut lähteä esimerkiksi omasta ulko-ovesta ulos, että en ollut syönyt rauhoittavia lääkkeitä. Että se oli todella paha se koukku ylipäätänsäkin. Pelkäs tosi paljon, ihan niin kuin tuntemattomat ihmiset saattoi pelottaa, sosiaalinen kanssakäyminen saattoi olla semmoinen juttu, mikä tuntui ylitse pääsemättömältä. Ja siihen aikaan myöskin, kun päihteet oli myöskin vielä mukana elämässä aika vahvasti samaan aikaan, niin silloin myöskin päihteethän ruokki totta kai sitä ahdistusta myöskin siellä taustalla. Ja sitten myöskin samaan hetkeen söi lisää niitä rauhoittavia lääkkeitä, että turrutti itseensä niiltä päihteiden haittavaikutuksilta. Että sanotaanko näin, että siinä oltiin melkoisessa noidan kehässä siihen aikaan käynnissä. Ja se oma paraneminen alkoi oikeastaan tosissaan niin kuin siitä, kun myönsin ensimmäisen kerran elämässäni, että tarvitsen apua. Ja lähdin vieroitukseen juuri noiden rauhoittavien lääkkeiden vuoksi. Olin vuoden loppujen lopuksi sitten avokatkolla. Ja siitä se minun paraneminen oikeastaan sitten sai alkunsa, ja vuosi siitä suunnilleen tuli sitten hengityselämä, ja se käynnistyi ehkä niin kuin sitten todella se eheytymisen prosessi. Mitä kautta lähdit niitä hengitysasioita sitten? Oliko se ihan niin kuin, saatko siihen jotain tukea jotain kautta, vai ihan niin kuin omasta mielenkiinnosta lähdit tutkimaan, vai mitä se siitä lähti sitten? Se lähti aika pitkälti omasta mielenkiinnosta. Ensin tuli kuvaan tämmöiset isot hengitysharjoitukset. Aloin tutkimaan vaan niin kuin internettiä ja taisin kirjoittaa jonnekin YouTubeen hengitysharjoitus tai jotain tämmöistä. Ja sieltä tuli ensin joku Wim Hof hengitysharjoitus, tämmöinen iso niin sanottu hyperventilaatiohengitysharjoitus. Ja aluksi aloin tekemään hyvin paljon tuommoisia harjoitteita, mutta sitten aloin myöskin pikkuhiljaa ymmärtämään, että nämä ei ole ehkä välttämättä se asia, millä päästään maaliin niin sanotusti, että niistä sain kyllä todella voimakkaita kokemuksia niistä harjoitteista. Mutta sitten nämä on kuitenkin semmoisia harjoitteita, että on hyvä tiedostaa, että nämä ei sovellu välttämättä kaikille, että olisi hyvä myöskin tiedostaa se oman hermoston tila, kun tällaisia juttuja lähtee tekemään. Aika nopeasti löytyi sitten myöskin pranayama elämään, eli niin kutsuttu joogahengitys. Aloin tekemään erilaisia joogahengitystekniikoita. Kävin myöskin semmoisen nettikoulutuksen pranayama-ohjaajaksi siinä samaan aikaan. Ja silloin myöskin alkoi löytymään meditaatio kanssa myöskin elämään. Ja juurikin Yoga Nidra-niminen harjoitus oli ensimmäinen tämmöinen meditatiivinen tekniikka, mikä minulle löytyi tämän hengityksen jälkeen. Ja silloin aloin kokemaan semmoista syvää emotionaalista paranemista, kun tämä Yoga Nidra tuli elämään.
Eli kyseessä on siis syvärentoutusmenetelmä, vaivaton meditatiivinen tekniikka, jossa yhdistyy muun muassa erilaiset kehon skannausharjoitukset, kehon rentoutus, aistiminen, aistien käyttö ylipäätänsä ja erilaiset hengitysharjoitukset. Se on tosi monipuolinen, meditatiivinen ja vaivaton harjoitus myöskin, koska se tehdään makuasennossa. Tämä jooganidra löytyi elämään sitten myöskin siinä samoihin aikoihin, rupesin harjoittamaan sitä myöskin aktiivisesti. Samaan aikaan oli hengityskin siellä mukana. Siitä alkoi rakentumaan semmoinen oman näköinen paketti pikkuhiljaa, näin voisi vaikka sanoa. Ja se mielenkiintohan alkoi heräämään muutenkin koko ajan ylipäätänsäkin kaikkeen terveyteen ja hyvinvointiin liittyen. Että oli alkanut tulemaan paljon erilaisia ruokayliaineherkkyyksiä ynnä muita, niin ravinto tuli tosi vahvasti kuvaan siinä vaiheessa myöskin. Tutkin hyvin paljon sitä, että mitä kannattaa syödä, mitä ei välttämättä kannata syödä. Sekä myöskin liikunta alkoi löytymään kanssa tämän hengityksen myötä enemmän ja enemmän elämään, koska siitä liikkumisesta alkoi tulemaan myöskin koko ajan kevyempää, sitä myöten kun se järjestelmä oppi hengittämään myöskin niin sanotusti terveellisemmin ja kevyemmin, niin siitä liikkumisesta alkoi nauttimaan kanssa samaan aikaan. Niin voisi sanoa, että se hengitys jollain tavalla käynnisti minussa semmoisen kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin eheytymispaketin, näin voisi vaikka sanoa. Ja siitä on muodostunutkin sitten vuosien varrella semmoinen omien työkalujen metodi, että jaan kyllä niin kuin asiakastyössäkin muita asioita myöskin ihmisille kuin pelkästään hengitystä ja syvää rentoutumista, että minä näen, että nämä asiat on kuitenkin kokonaisuuksia loppujen lopuksi. Niinpä. Mikä olisi sellainen väärinkäsitys, joka haluaisit korjata hengitykseen liittyen? Siihen liittyy paljon väärinkäsityksiä. Informaatio on aika vääränlaista hengitykseen liittyen ylipäätänsäkin. Mutta varmaankin suurin harhakäsitys on se, että mitä enemmän hengität, sitä enemmän saat happea. Tämä on se varmaan se suurin ja ehkä jopa yksi haitallisimmista asioista myöskin. Eli vaikka stressaantuneelle tai ahdistuneelle ihmiselle saatetaan sanoa, että no jos sinun ahdistaa, niin ota vaan hengitä syvään, eli sille niin tämä on juuri se asia, mikä saattaa olla se tekijä, mikä ruokkii sitä ahdistusta. Eli kun me hengitetään tuolleen isosti syvään sisään ja ulos, silloin me poistetaan liikaa sellaista kaasua kuin hiilidioksidi. Ja tässä päästään myöskin yhteen isoon harhakäsitykseen hengityksestä, nimittäin hiilidioksidia pidetään myöskin pelkkänä jätekaasuna. Että happi on se tärkein kaasu, joka säätelee sitä hengitystä, mutta todellisuudessa hiilidioksidi on se hengitysajuri niin sanotusti. Eli jos hiilidioksidia poistetaan liikaa systeemistä, niin se käynnistää hälytystilan meidän hermostossa. Se vaikuttaa meidän elimistön pH-tasapainoon, meidän veren pH-tasapainoon. Se aktivoi sympaattista hermostoa, jos me hengitetään liikaa tuolleen syvään ja isosti. Ja tässä päästään myöskin kanssa taas yhteen harhakäsitykseen. Täältä nyt tulee 3 kerralla näistä, että myöskin nenä on hengittämistä varten ja suu on syömistä ja puhumista varten, eli suulla ei ole mitään tekemistä hengittämisen kanssa. Se on semmoinen varavirtalähde, se suu, juurikin niihin hetkiin, kun sinun pitää toimia ja suoriutua ihan täysillä. Että jos mietitään vaikka meidän esi-isiä, jotka on elänyt tuolla jossain metsässä tai viidakossa tai missä ovatkaan eläneet, niin heillä on ollut jatkuvasti se uhka läsnä niin sanotusti. Heidän on pitänyt oikeasti taistella tai paeta henkensä edestä. Niin todennäköisesti evoluutiobiologia on antanut meille sen kyvyn hengittää suun kautta sen takia, että me voidaan juurikin paeta henkemme edestä. Eli jos sinun pitää paeta vaikka karhua metsässä, niin älä silloin koita hengittää nenän kautta, totta kai hengität suun kautta, mutta siis suuhengitys käynnistää stressireaktion meidän elimistössä. Se aktivoi sympaattista hermostoa, pitää yllä stressitasoja. Se on ihan todella epäterveellinen tapa, mistä kannattaa yrittää pyrkiä eroon. Pitkällä aikavälillä se voi vaikuttaa terveyteen todella monella tavalla ja todella negatiivisesti. Siinä tuli nyt 3 asiaa, mutta näitä riittäisi enemmänkin varmasti kyllä, että hengitysinformaatio on todella vajavaista vielä tänä päivänä ja sen takia koen, että meitä alan ammattilaisia myöskin tarvitaan ja meitä totuuden torvia niin sanotusti, jotka tuo ja vie tätä asiaa maailmalle. Kyllä, siinä varmasti riittää sarkaa. Mistä kuulija voi sitten tunnistaa, että hengityksessä voisi olla jotain ongelmaa? Siihenhän on aika monia erilaisia tekijöitä, mikä voi näyttäytyä tai mitkä voi näyttäytyä. Eli no yksi selkeä juttu on esimerkiksi semmoinen, että jos laittaa toisen käden tuohon rintakehälle ja toisen vaikka tuonne vatsan seudulle
ja hengittelen nenän kautta muutaman kerran sisään ja ulos, niin liikkuuko enemmän rintakehä vai vatsa. Ja jos rintakehä ja hartiat nousee korviin, se kertoo hyvin usein jo siitä pelkästään, että hengitys on pinnallista ja sen hengityksen kanssa kannattaisi lähteä tekemään töitä. Eli sen hengityksen olisi tarkoitus suuntautua myöskin tänne, tai olisi tarkoitus suuntautua niin sanotusti tänne alakertaan, pallean suuntaan. Eli pallea on meidän isoin hengityslihas, todella tärkeä lihas, sillä on todella paljon erilaisia tekijöitä meidän elimistön tasapainossa. Ja jos hengitys on jatkuvasti täällä yläkeuhkoissa, se on jatkuvasti pinnallista, niin sekin myöskin lähettää koko ajan hätäsignaaleja meidän hermostoon, että nyt on jotain pielessä. Niin tämä on varmaan semmoinen yksi selkeä merkki, mistä on helppo tunnistaa, mutta sitten myöskin vaikka tämmöiset, että heräätkö suu kuivana vai kosteana aamulla. Eli jos sulla on kuiva suu aamulla, se kertoo siitä, että hengität yön aikana suun kautta ja et myöskään palaudu sitten. Ja jos hengität yön aikana suun kautta, niin todennäköisesti hengität myöskin pinnallisesti päiväsaikaan, koska se miten hengität päivällä, hengität myöskin nukkuessa. Ja myöskin kylmät kädet ja jalat on semmoinen, mikä on aika yleinen merkki, mikä voi kertoa siitä, että hengityksessä on jotain ongelmaa. Eli jos hengittää jatkuvasti pinnallisesti, liian nopeasti, liikaa ilmaa aineenvaihdunnan tarpeisiin nähden, niin silloin ääreisverenkierto ei toimi sillä tavalla, että se veri pääsisi virtaamaan tuonne sormenpäihin ja varpaisiin saakka. Haukottelu ja huokailu voi myöskin olla sellainen merkki, eli jos jatkuvasti huokailee ja haukottelee, se voi myöskin kertoa siitä, että hengityksessä voi olla jotain häikkää. Eli se huokailu tai haukottelu voi olla vähän niin kuin elimistön oma säätelymekanismi, joka koittaa korjata sitä ylivireystilaa. Ja nimenomaan siellä voi olla taustalla hiilidioksidin sietokyvyssä ongelmia, eli se systeemi koittaa tasapainottaa sitä sillä tavalla, että se poistaa sitä hiilidioksidia, koska se ei ole tottunut siihen hiilidioksidiin. Eli näissä minun jutuissa nimenomaan tärkeässä roolissa on tämä hiilidioksidi näissä menetelmissä, mitä minä ohjaan, eli lähdetään kasvattamaan elimistön kykyä sietää hiilidioksidia, ja sitä kautta se kokonaisvaltainen terveys lähtee sitten kohenemaan. Onko siihen yön aikaiseen, että ei olisi sitten suu auki tai unen aikana, niin onko siihen jotain apuvälineitä? Siihenhän on olemassa apuvälineitä, että hyvin usein, no sehän lähtee se prosessi liikkeelle siitä, että alettaisiin kiinnittämään huomiota päiväsaikaan siihen, että hengittää ainoastaan nenän kautta. Ja se rupeaa pikkuhiljaa sitten ohjelmoitumaan myöskin sinne uneen se nenähengitys. Mutta toki suosittelen, että kannattaa ottaa myöskin apuvälineitä käyttöön, eli esimerkiksi tämmöisiä uniteippejä on olemassa, joilla varmistetaan, että se suu pysyy kiinni nukkuessa. Itse olen käyttänyt uniteippiä varmaan 3-4 vuotta suunnilleen nyt, se on vieläkin joka ilta käytössä, enkä mene nukkumaan ilman sitä, että se on vähän niin kuin varmistus siitä, että se yöuni on palauttavaa, se on vähän niin kuin semmoinen tuki ja turva, näin voisi vaikka sanoa myös. Ja varsinkin, tai no siis, jos kärsii vaikka niin kuin uniapneasta, niin uniapneahan on ihan selkeä merkki yleensä siitä, että hengityksen kanssa on myöskin häikkää. Niin uniapnea sairastavalle ihan ensimmäinen ja tärkein juttu olisi saada se suu kiinni yön aikana. Että ne uniapnean oireet voi hyvin pitkälti johtua siitä yön aikaisesta suuhengityksestä. Ja uniapnea sairastavalle sitten tämmöiset teipit, jotka tulee suun ulkopuolelle, olisi tosi hyviä. Esimerkiksi tämmöinen Myotape-niminen teippi, joka on minun opettajan kehittämä. Ei ole maksettu mainosta, mä suosittelen vaan mielelläni Patrikin tuotteita, hän on tehnyt niin paljon duunia hengityksen eteen. Mutta uniapnea sairastavalle olisi tosi tärkeää, että se teippi tulisi tuohon ulkopuolelle, koska jos on taipumusta tehdä semmoista mouth-puffaamista, eli pärskäytellä yön aikana, että se suu varmasti aukeaa sitten yön aikana myöskin. Niin uniteippi, siitä en itse ainakaan luovu, ja sitä myöskin suosittelen kaikille asiakkaille. Joo, tosi hyvä. Mikä olisi semmoinen pahin asia, mitä väärä hengitys voi sitten tehdä pitkällä aikavälillä? Sehän pitää kehon stressitilassa, jatkuvassa ylivireystilassa, ja kaikkihan me tiedetään, miten haitallista stressi on meidän koko järjestelmälle, koko meidän systeemille. Voisi sanoa, että kaikissa, no ei voi sanoa tietenkään, että kaikissa, mutta isossa osassa kroonisissa terveysongelmissahan taustalla on hyvinkin usein stressi, että mitä kaikkea se stressi voi aiheuttaa meidän kehossa. No ylipäätänsäkin pinnallinen hengitys, vääränlaiset hengitystavat, voisi sanoa, että se tuhoaa unen. Se tuhoaa palauttavan yöunen, ja siitä ei voida myöskään kiistellä, miten tärkeää se yöuni on meidän kokonaisvaltaiselle hyvinvoinnille.
Eli jos hengitys on jatkuvasti pinnallista, jos se on jatkuvasti liian nopeaa tai se tapahtuu suun kautta, se yöuni ei myöskään palauta ja me ei päästä niille aivoaallon tasoille nukkuessa, missä se oikea palautuminen ja se oikea paraneminen niin sanotusti tapahtuu. Eli meidän aivothan puhistaa itseänsä esimerkiksi unen aikana. Hengitys on tässä tosi isossa roolissa, että ne nesteet pääsee liikkumaan meidän aivojen ja systeemin välillä ylipäätänsäkin. Niin unen tuhoutuminen on ainakin yksi semmoinen juttu, mikä tulee vaikuttamaan pitkällä aikavälillä siihen terveyteen kokonaisvaltaisesti. Sitten myöskin ihan verenkierron häiriöt, sydänongelmat, kaikki tämmöinen ruuan sulatus, kun se meidän hengitys on liitoksissa jokaiseen meidän elintoimintoon. Se vaikuttaa ihan koko systeemiin. Niin ei voi sanoa varmaan niin kuin yhtä pahinta asiaa, mitä se tekee, mutta ylipäätänsä se voi näyttäytyä todella monenlaisina erilaisina oireina kehossa. Tai tulla näyttäytymään pitkässä juoksussa. Onko sitten joku tilanne tai hetki, että se hengittäminen nyt ei olisi se ensimmäinen ratkaisu sitten siihen? Tai milloin se ei auta? No siis voidaan sanoa, että kuka vaan, jolla on terveyden kanssa jotain ongelmia, voi hyötyä näistä asioista. Totta kai kun lähdetään tekemään hermoston kanssa työtä, lähdetään tasapainottamaan meidän autonomista hermostoa, niin se tulee näyttäytymään positiivisina vaikutuksina elämässä. Mutta jos ihmisellä on vaikka akuutteja mielenterveysongelmia, on jotain psykoosia tai skitsofreniaa tai akuutteja päihdekriisejä tai muita tämmöisiä, niin en minä silloin välttämättä ensimmäisenä hakeutuisi hengitysvalmentajan luo. Tai jos on vaikka itsetuhoisia ajatuksia tai muita tällaisia. Et silloin mennään niille mielenterveyden ammattilaisille. Mutta jos haluaa ylipäätänsäkin kohentaa sitä omaa terveydentilaa, olipa se sairaus mikä tahansa, olipa terve, olipa sairas, niin hengityksestä voi löytää kyllä sitä hyvää vointia lisää omaan elämäänsä. Miten ne menetelmät, mitä sä oot opiskellut, siellä vilahti jo jotain sanoja. Voiko sä vähän avata, että millaisia menetelmiä ne on ja onko joku tietty niin sitten tietynlaisiin ongelmiin tai helposti menee ehkä niin kuin nämä kaikki termit ja sanat sekaisin, niin nyt pääset vähän availemaan niitä. Joo, tosiaan on siis Buteyko sekä Oxygen Advantage ohjaaja, hengitysohjaaja sekä myöskin pranayama hengitysohjaaja. On myöskin opiskellut psykofysiologista hengityskoulutusta, eli miten hengitys ja mielenterveys on toisiinsa yhteydessä. Mutta se oma filosofia pohjaa hyvin pitkälti Buteyko-menetelmään. Ja se on kehitetty 1950-luvulla alun perin astman ja korkean verenpaineen hoitamiseen. Tämän on kehittänyt Konstantin Buteyko, hän oli lääkäri ja tutkija, itä-ukrainalainen sellainen, ja hän rupesi työssään tarkkailemaan terminologisesti sairaita potilaita, eli kuolemansairaita potilaita. Ja hän havaitsi, että mitä lähempänä henkilö on kuolemaa, sitä enemmän ja raskaammin tämä henkilö hengitti. Ja sitä kautta Buteyko rupesi miettimään tätä asiaa sitten, että jos kuolemansairas ihminen hengittää tällä tavalla, niin entä jos tämän kääntäisi toisinpäin, että miten terve ihminen sitten hengittää. Hänellä itsellänsä oli verenpaineongelmia ja hänellä oli myöskin muistaakseni jotain päänsärkyjä tai jotain tällaista. Ja hän rupesi vähentämään omaa hengitysvolyymiansa. Ja sitä kautta hänen omat verenpaineongelmat ja päänsäryt hävisi. Ja sitten hän käänti vielä asian toisinpäin, että hän rupesi hengittämään taas samalla tavalla kuin hengitti ennen, eli liikaa, niin hänellä tuli nämä oireet takaisin. Ja silloin hän teki sellaisen ymmärryksen tai oivalluksen, että liikahengittäminen on monen terveysongelman taustalla. Buteyko-menetelmä on alun perin tehty tosiaan tai kehitetty astman ja korkean verenpaineen hoitoon, todella tehokas astman hoitamiseen. Oireet voi helpottua nopeastikin, jos henkilöllä on motivaatiota lähteä tekemään duunia. Mutta tänä päivänä Buteyko-menetelmää käytetään muun muassa ahdistukseen ja paniikkihäiriöön. Jos henkilöllä on ahdistusta tai paniikkikohtauksia, siellä taustalla on hyvin usein krooninen liikahengittäminen, joka pitää sitä hermostoa jatkuvassa hälytystilassa, jatkuvassa reaktiivisessa tilassa. Ja se sitten ruokkii vähän niin kuin niitä oireita hyvinkin usein, niitä ahdistus- ja paniikkioireita. Buteyko-menetelmää käytetään myöskin univaikeuksiin, muun muassa uniapnean hoitamiseen, katkonaiseen uneen, nukahtamisvaikeuksiin. Sitten sanotaan näin, että siitä voi hyötyä kuka vaan, joka haluaa voida paremmin. No sitten tämä Oxygen Advantage, tämä perustuu myöskin Buteyko-menetelmään. Se pohjaa Buteyko-menetelmään. Mutta Oxygen Advantage se on ehkä kehitetty enemmän sitten urheilijoille ja terveille ihmisille. Eli tässä lähestytään hengitystä ja tätä Buteyko-menetelmää juurikin suorituskyvyn
ja kokonaisvaltaisen hyvinvoinnin kehittämisen kannalta. Eli miten hengityksellä voidaan parantaa urheilijan suorituskykyä, mielen hyvinvointia, lisätä palautumista ynnä muuta tällaista. No sitten nämä pranayama-hommat, nämä on näitä joogahengitystekniikoita, näitäkin pystyy hyödyntämään varmasti ihan samalla tavalla kuin näitä buteiko-juttuja myöskin, mutta pranayamassa ei ole tullut itselle sitä tiedetaustaa tai sitä tiedeymmärrystä. Eli nimenomaan tämä buteiko ja oxygen advantage, ne perustuu ihmisen fysiologiaan, kaikille löytyy peruste, kaikille harjoitteille löytyy peruste, ja siksi myöskin itse olen oppinut ymmärtämään sitä kautta myöskin niitä itsessäni tapahtuneita muutoksia samaan aikaan. Eli kaikille löytyy loppujen lopuksi järki, selitys ihan meidän ihmisten fysiologiasta. Eli nämä ei perustu nimenomaan uskomukseen tai mihinkään humpuukiin, vaan ihmisen fysiologisiin ominaisuuksiin. No sitten tämä psykofysiologinen hengityskoulutus, tämäkin oli myöskin Buteiko-klinikin järjestämä tämä koulutus, mutta hengityksessä on todella iso potentiaali helpottaa erinäisiä mielenterveyden haasteita. Me pystytään lähteä rakentamaan tai parantamaan esimerkiksi vaikka unenlaatua, ja jos mietitään vaikka niin kuin masennuksen oireet on hyvin usein väsymys, ärtyneisyys, huonon tuulisuus, mitä näitä onkaan. Ja mitkä on unettomuuden oireita? No, väsymys, huono tuulisuus, ärtyneisyys, ihan samoja oireita periaatteessa kuin uniongelmaisillakin. Niin sitten voidaan miettiä, että mikä siellä taustalla nyt sitten on, että voiko siellä masentuneen henkilön oireiden taustalla vaikka olla hengityksen toimintahäiriöitä, koska jos se hengitys ei toimi nukkuessa, niin silloin hyvin usein saattaa kokea myöskin tällaisia masennuksen kaltaisia oireita. Sitten tulikin jo mainihin jo muutenkin myös äsken tuon ahdistuksen paniikkihäiriöt sekä myöskin traumaperäiset stressihäiriöt ynnä muut tällaiset. Eli me pystytään sillä hengityksellä lähteä tasaamaan autonomisen hermoston toimintaa, sitä kautta tuomaan sitä rauhaa ja hyvinvointia ihmisille sekä myöskin lisäämään aivojen hapensaantia esimerkiksi, koska aivot on se elin, joka tarvitsee eniten meidän kropassa happea, jotta se pystyy tekemään niitä tärkeitä toimintoja. Et onkohan, että aivot tarvitsee jopa 20% koko elimistön happitarpeesta, vaikka se on todella pieni elin. Niin me pystytään näillä menetelmillä lähteä tehostamaan aivojen hapen saatia ja samaan aikaan mieli rauhoittuu, samaan aikaan ajatukset selkenee, samaan aikaan semmoinen reaktiivisuus alkaa myöskin ehkä vähenemään helposti. Niin itse näen hengityksessä ihan todella suuren potentiaalin myöskin mielenterveyden oireiden helpottamiseksi ja myöskin sen takia ihan, koska itse on kokenut niin merkittäviä muutoksia omaan mielenterveyteen. Että voisi sanoa, että on parantanut oman mielenterveyden näillä menetelmillä. Kyllä. Olisiko sulla joku asiakasesimerkki, mitä tämmöisen hengitysvalmennuksen aikana voi sitten tapahtua, jotain onnistumisia? Niitähän on. Mahtavia tarinoita on saanut seurata vierestä useitakin ja toivottavasti enenevissä määrin myöskin tulevaisuudessa vielä. Mutta on ollut esimerkiksi henkilöitä, jotka on kärsinyt paniikkikohtauksista, esimerkiksi on ollut ahdistusta tai paniikkikohtauksia, ja heillä on saattanut paniikkikohtaukset loppua ihan muutamissa viikoissa. Eli siellä paniikkihäiriön taustalla on hyvin usein se krooninen liikahengittäminen, joka saattaa olla vähän niin kuin se laukaiseva tekijä myöskin näille paniikkikohtauksille. Eli hyvin usein paniikkikohtauksesta kärsivä henkilö, se hengittää jatkuvasti liian nopeasti, liikaa ilmaa, poistaa liikaa hiilidioksidia kehostaan. Ja tämä liika hiilidioksidin poistuminen voi näyttäytyä erilaisina oireina meidän kehossa, kuten vaikka huimauksena tai epätodellisuuden tunteena tai sydämen tykytyksenä tai rinnanpuristuksena tai muina kehollisina oireina. Ja nämä paniikkikohtauksista kärsivät henkilöt hyvin usein saattaa sitten säikähtää näitä kehollisia oireita. Ja kun heidän hermosto on muutenkin jo hyvin usein hälytystilassa, niin siitä tulee sitten semmoinen feedback loop vähän, niin kuin tai semmoinen noidan kehä niille oireille. Eli säikähetään niitä oireita, jotka johtuu hyvin usein siitä, että hengitetään jatkuvasti liikaa. Ja sitten kun säikähetään, ruvetaan hengittämään vaan yhä enemmän ja enemmän, ruvetaan hyperventiloimaan ja siitä se paniikkikohtaus sitten lähtee liikenteeseen. Samaan aikaan tulee niitä katastrofaalisia ajatuksia, että nyt me on kuolemassa, että nyt on jotain oikeasti pahasti pielessä ja samaan aikaan se ruokkii sitä liikahengittämistä. Ja samaan aikaan se liikahengittäminen, se hyperventilaatio ruokkii myöskin niitä pelokkaita ajatuksia, koska meidän hengitys ja mieli on täysin linkissä myöskin toisiinsa. Eli jos hengittää jatkuvasti liian nopeasti liikaa ilmaa, niin hyvin usein silloin tuolla päässäkin tapahtuu hyvin paljon liikaa ajatustoimintaa.
Niin yksi tämmöinen asiakastapaus on esimerkiksi ollut, jolla loppu paniikkikohtaukset ihan niin kuin muutamien viikkojen aikana. Sekä myöskin kroonisesta väsymyksestä kärsivä henkilö on ollut, jolla rupesi myöskin se oman vireystilan sahailu helpottamaan ihan muutamissa viikoissa. Eli se liika hengittäminen voi olla hyvin monen asian juurisyy ja sen tausta, ja kun sen kanssa aletaan lähteä tekemään sitten töitä, niin voi olla, että se elämänlaatu lähtee paranemaan hyvinkin nopeasti. Mistä sitten voisi lähteä liikkeelle, jos huomaa, että hengittää pinnallisesti, tai on se hengitys just tässä rintakehän alueella ennemmin kuin että menisi tuonne alemmas asti? No ihan ensin lähdetään liikkeelle siitä, että alettaisiin kiinnittämään huomiota siihen, että se suu pysyy kiinni. Eli siirrytään jatkuvaan nenähengitykseen hereillä ollessa ja mielellään myöskin nukkuessa. Paitsi jos on ikäihminen, jos on paljon ikää, niin silloin ei välttämättä suositella näitä uniteippejä ja muita. Et silloin kiinnitettäisiin huomioon siihen, että se hengitys kulkisi jatkuvasti hereillä ollessa nenän kautta. Niin siitä lähdetään liikenteeseen. Ja voi lähteä ihan niin kuin vaan tekemään semmoista, että käy vaikka kävelyillä ja hengittää nenän kautta. Että se saattaa olla, että se elämänlaatu alkaa paranemaan jo ihan itsessään sillä, että alkaa lenkkeilemään ja tekemään vaikka niin kuin nenähengitystä siinä samalla. Että kaikki fyysinen liike ja nenähengitys on ihan loistava hengitysharjoitus jo itsessään, kun lähdetään kasvattamaan sitä meidän elimistön kykyä sietää hiilidioksidia. Niin siitä voi vaikka lähteä liikenteeseen. Nenähengitys myöskin aktivoi palleaa. Eli jos mietitään, että hengitys on pinnallista täällä rintakehässä, niin se saattaa viestiä sitä, että hengittää paljon suun kautta. Et podcastin kuulijakin voi vaikka kokeilla, että voi laittaa vaikka toisen käden rinnalle ja toisen käden tuohon vatsalle, ja sitten hengittää muutaman kerran nenän kautta sisään, ja sen jälkeen muutaman kerran suun kautta sisään. Ja voi ehkä huomata sen, että täällä vatsan seudulla saattaa tapahtua enemmän liikettä nenän kautta hengittäessä, kun taas suun kautta hengittäessä se ylärintakehä aktivoituu enemmän. Eli se suuhengitys aktivoi näitä meidän pinnallisia hengityslihaksia. Missä vaiheessa tajusit, että tämä hengitysvalmentaminen voisi olla sit jatkossa sun työ? Se tuli aika nopeasti itse asiassa, että varmaan, olisinko me tehnyt jonkun, tai tutkinut näitä juttuja jonkun parisen vuotta, niin alkoi silloin heräämään vahvasti se tunne, että tämä on se asia, mitä haluan viedä muille. Ja itse asiassa luin tuon James Nestorin Hengitys-nimisen kirjan sitten jossain vaiheessa, ja siinä niin kuin itselle realisoitui se, että ei vitsi, että tämä on ihan todella valtava ongelma, ja että tästä pitäisi saada niin kuin lisää informaatiota leviämään. Se oma kokemus oli ollut niin vaikuttava myöskin sen hengityksen kanssa työskentelystä, että sitten alkoi heräämään semmoinen fiilis, että tätä minä haluan olla viemässä maailmalle. Mutta siinä meni sitten hetki kuitenkin, että ollaan tultu tähän pisteeseen, että on päässyt aloittamaan tämän oman valmennustoiminnan. Eli tässä on mennyt kuitenkin nyt pari vuotta varmaan melkein aikaa siitä, että on käynyt erinäisiä koulutuksia ja on niin sanotusti tehnyt myöskin itteni kanssa samaan aikaan työtä, että kokee olevansa myöskin valmis tekemään sitä asiakastyötä. Joo, sillä tavalla se on varmaan mennyt. Joo, vautsi. Missä vaiheessa sitten, mainitsit tuossa jooganidran aiemmin, niin missä vaiheessa se sitten tuli mukaan ja mitä se on tuonut sun elämään? Semmoista, mitä ei pelkästään nyt olla hengityksellä sitten ole saanut. Jooganidra tuli elämään, olisiko se ollut vuosi sen jälkeen, kun olin tutustunut hengitykseen. Nopeasti alkoi kokemaan semmoista emotionaalista paranemista sitä kautta, että jooganidrassa saatetaan esimerkiksi vaikka niin kuin istuttaa semmoisia siemeniä tuonne alitajuntaan. Eli rentoutetaan kehoja, rentoutetaan mieliä, mennään sinne meidän tiedostamattoman mielen puolelle ja sinne saatetaan istuttaa vaikka sellaisia affirmaatioita, vaikka että minä olen tärkeä, minä olen arvokas, minä kelpaan sellaisena kuin olen. Niin tämmöiset tekijät alkoi olemaan itsellä siinä omassa paranemisen polussa tosi tärkeitä juttuja myöskin. Että jooganidra-harjoitusten jälkeen silloin ensimmäisiä kertoja, kun niitä rupesin tekemään, niin muistan vaan olleeni niin kuin puhtaasti onnellinen ja itkeneeni ihan vaan niin kuin onnesta, koska oli niin hyvä olo. Että se itsetunto alkoi rakentumaan sitä kautta. Myöskin kehotietoisuus on ollut tai jooganidra ja kehotietoisuus on todella tärkeässä roolissa ollut itselle. Eli jooganidrassa on isossa roolissa kehoskannaus, meditaatio esimerkiksi. Eli viiään huomiota kehon eri osiin todella yksityiskohtaisesti. Niin se on luonut minulle semmoista kehomieliyhteyttä, mitä ei olisi voinut jollain tavalla kuvitellakaan olevan. Eli voi viiä vaikka niinku huomioon samaan aikaan tuonne päälaille sekä myöskin tuonne toiseen
vaikka pikkurilliin ja pitää sitä huomiota siellä ja se niin kuin keho sekä mieli, sanotaanko näin, että ne on yhtä pakettia, että ei koe niiden olevankaan millään tavalla erilaisia. Et jooganidra, se on ihan todella, todella voimakas ja todella, todella parantava tekniikka ja menetelmä. Ja siitäkin voi hyötyä ihan kuka vaan. Ei tarvitse todellakaan niin kuin olla mitään terveysongelmia, vaan jos haluaa tuoda sitä rauhaa ja hyvinvointia omaan elämään, niin se on todella helppo ja vaivaton sellainen. Et jooganidra on tutkittu todella paljon, sillä on paljon tieteellistä taustaa, muun muassa traumaperäisestä stressihäiriöistä kärsivien veteraanien keskuudessa esimerkiksi. Sekä myöskin ahdistuksesta, univaikeuksista kärsivien kanssa. Mitä aikaa suositellaan tai se lähinnä pääasia, että niin kuin tulee tehtyä ja ajalla ei niin väliä. No siis ihan vaikka 10 minuutissa voi saada jo jooganidran vaikutuksia. Ja se voi olla vaikka niin kuin päiväunien korvaava harjoitus niin sanotusti. Mutta varsinkin jos on aloittelija, niin ei kannata lähteä silloin liikenteeseen mistään tunnin syvärentoutusharjoituksesta, että se voi olla vaikka 15-20 minuuttiakin, millä lähtee liikenteeseen ja pikkuhiljaa lähtee rakentamaan sitä kapasiteettia sitten. Ja tärkeintähän on se, että tekee. Ei myöskään pidä olla liian kriittinen tai ruoskia itseensä myöskään näissä asioissa, että ihan vaikka tekisi muutamia kertoja viikossa alkuun näitä juttuja, niin saattaa alkaa huomaamaan terveyshyötyjä jo sillä ihan itsessään, että ei ole pakko sukeltaa sinne syvään päätyyn ja olla tekemässä päivittäin näitä juttuja heti alkuun välttämättä. Niinpä, pienet askeleet. Onko sulla joku voimalause, tuossa äsken puhuit näitä, jotain mitä olet istuttanut sinne mieleen, niin onko sulla joku semmoinen voimalause? Kyllähän niitä on kaiken näköisiä olemassa. No viime aikoina, kun on ruvennut tekemään enemmän tätä asiakastyötä, niin esimerkiksi yksi sellainen, mitä on käyttänyt, on ollut, että minä pidän huolen omista tarpeistani, jotta voin auttaa muita. Vaikka ihan tällaisia muistutuksia itsellensä. Että jos haluaa tehdä tätä työtä, jos minä haluan olla läsnä ihmisille ja pystyä oikeasti auttamaan ihmisiä, niin se vaatii myöskin sitä, että minä pidän itsestäni huolen. Ja samaan aikaan myöskin minä elän sitä, mitä muille opetan, eli se on itselle ihan todella tärkeää myöskin, että tekee sitä omaa harjoitusta siellä samaan aikaan. Ja sen nimenomaan se oma harjoitus tässä hetkessä, se ei ole enää pelkästään vaan minua itseäni varten, vaan minä koen myös, että se palvelee sitten kaikkia muita samaan aikaan siinä. Niinpä. Mitä sulla on semmoisia arjen rutiineja, josta haluat pitää kiinni, mistä et luovu? No niitähän on. Sanotaanko, että niitä on kehittynyt tässä vuosien varrella. Mutta jos lähdetään yhdestä liikenteeseen, niin se on unirytmi ja uneen panostaminen. Et se on se asia, mihin suosittelen kyllä ihan jokaista panostamaan. Tarkka, säännöllinen unirytmi, eli samaan aikaan nukkumaan ja samaan aikaan suunnilleen ylös mieluusti. Et itse menen yleensä 9 aikaan yleensä nukkumaan illalla ja herään joskus 4 aikaan, 3-4 aikaan suunnilleen. Sekä myöskin aamulla, itsellä on myös omat harjoitukset. Aamulla tulee aina jotain liikettä, roikun leuanvetotangossa, suoristan kehon sillä. Sekä myöskin saatan joogata tai polkea kuntopyörää myöskin heti aamulla, riippuen sitten, että millainen päivä on tulossa noin muuten, koska pyrin liikkumaan, tekemään hyötyliikuntaa mahdollisimman paljon ja esimerkiksi varsinkin kesäisin niin pyöräilen niin paljon kuin mahdollista. Sitten myöskin erilaiset silmänliikeharjoitukset on päivittäisessä käytössä myöskin, eli vakuushermoa aktivoivat silmänliikeharjoitukset, ihan todella voimakkaita ja todella simppeleitä, ne vaativat muutaman minuutin päivässä. Niin tämmöisiä teen myöskin päivittäin. Sekä myöskin ylipäätänsä ihan niin kuin syömiseen liittyvät asiat, eli säännöllinen ruokarytmi, ei välipaloja, 3 tasaista isoa ateriaa päivässä ja sitten pätkäpaasto siihen päälle. Niin nämä on semmoisia juttuja, joilla minä voin hyvin. En voi tietenkään sanoa, että nämä soveltuu kaikille, mutta vuosien varrella on tullut testailtua kaikennäköistä ja jatkuvasti tulee myöskin testailtua kaikkia uusia juttuja. Niin sieltä löytyy ne omat jutut sitten, mitä ottaa aina rutiineihinsa. Mutta joka päivä tulee liikettä, rauhoittumista, hiljentymistä, hengitystä, meditaatiota ja syvää unta mahdollisimman paljon myöskin ainakin. Kyllä. Olisin vielä palannut tuohon pysähtymiseen, miten jooganitraa, että voiko se olla jollekin sitten pelottavaa ikään kuin pysähtyä niiden omien tunteiden, ajatusten äärelle. Että onko helpompi monesti sitten vaan lähteä pakoon. Tämä on myöskin oma kokemus. Kun alkoi tekemään näitä juttuja, niin minullahan on siis todella syvä hulluksi tulemisen pelko olemassa, koska minä olen menettänyt sen oman järkeni silloin, kun se traumaperäinen stressihäiriö tuli elämään.
Ja on tehnyt todella paljon työtä sen oman hulluksi tulemisen pelon kanssa just näiden harjoitusten kautta. Et silloin kun aloin tekemään hengitysjuttuja ja meditaatiojuttuja, niin siellä rupesi hyvin usein puskemaan pintaan sitä, että nyt minä on tulossa hulluksi. Että nyt se järki lähtee, nyt se lähtee. Mutta samaan aikaan on oppinut sitten koko ajan tiedostamaan, että se ei ole totta, että se on vaan mennyt ajatusmalli, mennyt kaava, jolla ei ole tässä hetkessä enää mitään tekemistä. Ja hyvin usein, jos ihminen on ylivireässä tilassa, jos on jatkuvaa pelkoa, jatkuvaa huolta, niin totta kai se pysähtyminen pelottaa. Ja hyvin usein siinähän on myöskin taustalla se, että eletään pään sisällä, ollaan vähän niin kuin identifioituneita niihin omiin ajatuksiin, eikä välttämättä osata ymmärtää sitä, että nämä ajatukset, jotka pyörii päässä, niin nämä ei välttämättä ole nimenomaan totta. Eli ne on menneistä elämästä opittuja kaavoja, käytösmalleja, jotka voi pohjata ihan niin kuin jopa sinne varhaiseen lapsuuteen saakka. Eli jos siellä lapsuudessa on ollut turvattomuutta, niin on voitu oppia esimerkiksi vaikka, että se pysähtyminen ei ole turvallista, niin sanotusti. Oma kokemus on muun muassa se, ja kyllä varmasti pystyn samaistumaan tähän asiaan, että se ei ole välttämättä helppoa, mutta samaan aikaan niiden omien ajatusten kanssa oleminen ja niiden tiedostaminen, ylipäätänsäkin omien ajatusten tarkkailu, alkaa tekemään duunia sen oman mielen kanssa myöskin siinä mielessä, että mikä on totta ja mikä ei. Koska minun tutkimus ainakin tähän mennessä on johtanut siihen, että 95% tuolla päässä pyörivistä asioista on ihan niin kuin höpönlöppöä, ja niitä ajatuksia tulee ja menee. Tuo meidän mieli, se on vähän niin kuin rikkinäinen tietokone, joka pyörittää koko ajan samoja vanhoja käytösmalleja ja ohjelmia, ja se voi tuoda todella paljon keveyttä ja vapautumista elämään, kun oppii tunnistamaan niitä ajatuksia ja niitä omia ajatusmalleja. Ja samaan aikaan, kun niitä oppii tunnistamaan ja tulee tietoiseksi niistä omista ajatuksista, ne menettää otteensa ja myöskin ne saattaa häipyä kokonaan pois sieltä mielestä. Eli esimerkiksi vaikka se oma hulluksi tulemisen pelko, niin ei sitä ole enää olemassakaan tässä hetkessä, että se on ihan niin kuin mennyttä elämää vaan. Aivan. Mitä on semmoiset sulle tärkeät asiat ja mitkä tuo sulle merkityksellisyyttä? Luonto esimerkiksi todella tärkeä juttu, ja minähän löysin luonnon hengityksen ja läsnäoloharjoitteiden kautta. Et lapsena olin kyllä luonnossa, liikuin luonnossa, mutta sitten alkoi nuoruudessa viemään päihteet ja muunlainen elämä, niin vieraantui siitä luonnosta, sekä myöskin ei ole ollut kykyä olla läsnä siellä luonnossa. Koska on ollut niin päänsä sisällä, niin ei ole pystynyt näkemään myöskään sitä kauneutta, mikä on ollut siellä ympärillä. Luonnossa liikkuminen, se on itselle yksi tosi tärkeä juttu, mikä tuo merkityksellisyyttä elämään. Ja sitten myöskin tämä työ, totta kai, mitä tässä hetkessä tekee, että sehän on niin kuin elämäntapa, elämäntyö, näin voisi vaikka sanoa, ja se ihmisten auttaminen, pyyteetön halu auttaa muita ihmisiä. Sekä myöskin samaan aikaan itseänsä siinä, että minä koen, että tämä työ on vähän niin kuin myöskin itsensä hoitamista siinä samaan aikaan, että ne muut ihmiset toimii hyvin myöskin peilinä sille, että mitä on voinut itse kokea joskus menneessä elämässä, ja se niin kuin parantaa itseä kanssa myöskin, kun pääsee työskentelemään ihmisten kanssa, joilla saattaa olla samanlaisia haasteita, joista itse on kärsinyt menneisyydessä. Sekä myöskin syvät ystäväsuhteet, ne tuo totta kai myöskin merkityksellisyyttä, sekä myöskin ihan niin kuin, no voisi puhua, että uskosta, eli niin kuin usko korkeampaan voimaan, niin sanotusti, että sekin on löytynyt tässä vuosien varrella sitten tämän oman henkilökohtaisen työn kautta niin sanotusti, että tuntee elämänsä sellaisessa johdatuksessa niin sanotusti. Kyllä. Minkälaisia tulevaisuuden suunnitelmia, lähelle tai kauas, sulla on? Minä olen hirmu huono suunnittelemaan tulevaisuuteen, koska tykkään elää niin vaan hetkessä ja nimenomaan siinä virtauksessa, että elämä tuo tullessaan mitä se tuokaan. Mutta tämä valmennustoiminta, työ, tämähän se varmasti on se, missä se tulevaisuus myöskin tulee olemaan. Eli lähteä kehittämään, verkostoitumaan yhä enemmän ja enemmän eri alan ihmisten kanssa, viemään tätä hommaa maailmalle. Myöskin jatkuva kouluttautuminen, se on myöskin itselle elämäntapa, näin voisi vaikka sanoa. Että koko ajan on mielessä asioita, että mitä haluaisi opiskella seuraavaksi ja mitä voisi tuoda asiakkaille myöskin sitten sitä kautta elämään. Että on tullut testailtua niin paljon erilaisia juttuja omalla itsellänsä ja on löytänyt niin paljon hyviä työkaluja, niin haluaisi vähän niin kuin hakea pätevyyttä noihin sitten kanssa lisää myöskin. Niin tällaisia juttuja muun muassa, ja elämä näyttää, mitä se eteen tuo sitten loppujen lopuksi tullessaan, että annetaan elämän virrata niin kuin sen kuuluu virrata. Niinpä. Olisiko sulla tähän loppuun jotain semmoista, mitä nyt ei ole tässä tullut matkan varrella esiin, mitä haluaisit vielä päästä sanomaan? Sen voisi varmaan sanoa loppuun, että
se kannattaa muistaa, että vaikka sen hengityksen kanssa olisi jotain ongelmia tai kokee, että on jatkuvaa ylivirittyneisyyttä tai muuta, niin muistaa sen, että sinussa ei ole yhtään mitään vikaa. Eli se on tämä aika, mikä meidät on opettanut hengittämään tällä tavalla. Se jatkuva kiire, stressaaminen, huoliminen ja suorittaminen. Eli kukaan, hengittipä sitten nenään tai suun kautta, niin ei ole yhtään sen parempi ihminen kuin kukaan muukaan. Ja nimenomaan se muutoksen siemen, se asuu meissä jokaisessa sisällä. Että jos haluaa lähteä kohentamaan sitä omaa elämänsä, elämänlaatuansa, niin meissä jokaisessa on se mahdollisuus, että minä olen tullut jollain tavalla niin pohjalta ja minä olen päässyt tähän pisteeseen elämässä, niin minä olen ihan varma, että kukaan muu tahansa pystyy siihen. Kiitos. Kerro vielä loppuun, mistä sut löytää ja jos kuulijat haluaa löytää sut kanavista, niin mistä kaikkialta sut löytää? Minut löytää sosiaalisesta mediasta, Facebookista, Instagramista, YouTubesta, TikTokista, LinkedInistäkin löytää. @hermannihengittää tunnuksella löytyy näistä sosiaalista kanavista muun muassa. Nettisivut löytyy myöskin www.hermannihengittää.fi. Hyvä. Kiitos paljon tästä haastattelusta. Tuli tosi paljon uutta asiaa ja mielenkiintoista. Ihanaa, että pääsit mukaan. Kiitos kun pääsin mukaan ja aivan mahtavaa kevättä tai kesää tai syksyä tai talvea tai milloin nyt tämän satut kuuntelemaankin. Kyllä. Kiitos. Kiitos. Kiitos kun kuuntelit jakson. Jakson kuvauksesta löydät linkit, josta pääset tutustumaan lisää Herman ja Saaran sivuihin. Kiitos vielä.